Ready? Fight! Mutta se ei astu ollenkaan. En halua se, että tulla heitetyksi tällä kovalla. Eikö ne ole suplekseja, mitä se tekee? Joo. Afterblow on red! Target! 3 points! Red! Fight! Odotus siitä olisi kyllä pitänyt saada ehdottomasti. Ei! Judges! 10 seconds! Target! 3 points! Blue! Fight! Come on! Fight! Go!